Okay. Millaisen arvosanan voisi tästä alkukaudesta antaa? No kyllä tästä varmaan sellaisen hyvän arvosanan voi antaa, että joukkue on saanut pisteitä raavittua hyvin, mutta täytyy ottaa huomioon, että joukkueessa on aika paljon ollut loukkaantumistilannetta, että siellä on 4-7 pelaajaa ollut pois näillä alkukierroksilla ja siitä huolimatta joukkue on saanut pisteitä. Että siinä mielessä niin kuin ihan hyvä, että vielä Maarianhaminasta olisi tappio käännetty tasapeliksi tai voitoksi, niin olisi jopa erinomainen. Niin kuin sanoin, niin joukkue on ollut pikkusen kolhiintunut, loukkaantunut ongelmia pelaajien suhteen, mutta siitä huolimatta joukkue on taistellut isolla sydämellä ja saanut hyvin raavittua kuitenkin pisteet. Okei, ja nyt päästään sitten taas sunnuntaina pelaamaan ja MyPa-ottelusta on lähtenyt vierähtää nyt viikko. Miten se on käytetty? No kaiken kaikkiaan meillä tulee 1,5 viikon tauko edellisestä pelistä ja se on ollut meille niin kuin tarpeellinen. Joukkue on levännyt MyPa-pelin jälkeen sen loppuviikon ja vähän palautellut sitten kovasta ruuhkasta ja nyt sitten tällä viikolla ollaan päästy harjoittelemaan, ollaan sitten tietysti keskitytty harjoitteluun tällä viikolla ja tämä viikko on tietysti ollut myöskin meidän ison loukkaantumisryhmän kannalta hyvä, että alkuviikko on käytetty myöskin heidän osaltaan sitten fyysisen kunnon palauttamiseksi ja kuntoon saattamiseksi, eli he on tehnyt kovasti töitä nyt sitten alkuviikon ja loppuviikosta sitten nähdään, että mikä on tilanne, mutta joka tapauksessa tulevia koitoksia ajatellen myöskin he on tehnyt hyvin töitä niin kuin koko muu joukkue. Eli tällä kertaa otteluun lähdetään sitten vähän erilaista lähtökohdista kuin aikaisemmin, eli nyt VPS on HJK:ta edellä sarjataulukossa. Millaiset asetelmat sun mielestä on otteluun lähettäessä? No täytyy muistaa, että kautta on pelastu vasta noin 4-5 kierrosta ja ollaan vasta alkukaudesta ja asetelmat ei ole vielä sillä tavalla lutviutunut, että yleensä menee se 6-7-8 kierrosta ja sen jälkeen joukkueet rupeaa hakemaan niitä paikkojaan. Tämä on tietyllä tapaa vielä tämmöistä alkukauden huumaa monella joukkueella, ei välttämättä meillä. Mutta tilanne on ihan hyvä ja mutta että tuossa niin kun katsoo noita pelejä, katsoo sarjataulukkoa, niin pisteitä tarvii ottaa kyllä koko ajan, että siellä joukkueet ei paljon pelaa tasapelejä, joukkueet ottaa voittoja ja voitolla pystyy myöskin nousemaan sarjassa. Eli jokainen joukkue ottaa pisteitä, myöskin meidän pitää pystyä tämmöiseen tasaiseen pistejahtiin, jotta pysymme siellä kärkikahinoissa mukana. Ja niin kuin tiedetään, niin HJK:ssa tapahtui just isoja muutoksia. Minkälaista vastustajaa voi odottaa sunnuntaille? No ensinnäkin HJK on aina paha vastustaja, että niin kuin tiedetään, mutta että meille on ollut viime vuosina ihan hyvä vastustaja. Me on saatu ihan hyvin pisteitä, että meille HJK ei ole sellainen peikko enää, mitä ehkä aikaisemmin on ollut. Niin kuin sanoin, on pelattu hyviä pelejä heitä vastaan ja saatu hyvin pisteitä. Joukkue on varmasti nyt uuden valmentajan alaisuudessa sitten täynnä intoa, näyttöhaluja ja siellä jokainen taistelee taas uudestaan pelipaikastaan ja varmaan panaa tuo sinne uutta tekemistä omalla tyylillään ja omalla tavallaan, että varmasti ihan innokas hyvä ryhmä. Täytyy muistaa edelleenkin, että siellä kuitenkin on miehistö Suomen mittapuun ihan huippuluokkaa, eli hyvä vastustaja me saadaan sinne kentälle. No vaikuttaako nämä HJK-muutokset oman pelin valmistautumiseen ja millainen VPS nyt sitten nähdään heitä lähdössä sunnuntaina? No ei HJK:n tekemistä oikeastaan vaikuta meidän tekemisiin millään tavalla. Tietysti ainut mitä seurataan on heidän loukkaantumistilanne, että voi olla, että heillä on muutama pelaaja lisää kokoonpanossa, mitä alkukaudesta on vähemmän ollut ja se tietysti saattaa vähän vaikuttaa, mutta me lähdetään sillä omalla tekemisellä ja mä uskon, että me saadaan hyvä nippu siihen alkuun hyvä taisteleva kotijoukkue ja kun me varmasti saadaan myöskin penkille nyt hyvin voimaa, niin mä uskon, että me pystytään pitämään nyt sitten vauhtia päällä 90 minuuttia. Meillä oli vähän Myllykoskella ongelmia, että jalat loppu ja miehet loppu, mutta nyt meillä riittää miehet ja me saamme sitten myöskin penkiltä hyvää voimaa lisää, että varmasti erittäin hyvä, viihdyttävä, taisteleva kotijoukkue nähdään sunnuntaina. Ja otetaan tähän loppuun vielä tämmöinen johdatteleva kysymys, miksi kannattaa tulla paikalla? No ensinnäkin vierasjoukko kiinnostaa, Suomen huippu joka tulee meitä haastamaan. Siellä on tapahtunut muutoksia niin valmennuksessa, siellä on uusia pelaajia ja todella mielenkiintoisia pelaajia. Mutta varsinkin kotijoukkueen tekemisiä kannattaa tulla katsomaan, että nyt nähdään,
nähdään hyväkuntoisella Hietalahden stadionilla, nähdään vauhdikas peli, jossa kotijoukkue pitää sitten kapellimestarin otteita käsissään.